Jesajan kirja, kappale 34. Astukaa esiin, te kansat, ja kuulkaa, te kansakunnat, tarkatkaa. Kuulkoon maa ja kaikki mitä siinä on, maanpiiri ja kaikki mikä siitä kasvaa. Sillä Herra on vihastunut kaikkiin kansoihin ja kiivastunut kaikkiin heidän joukkoihinsa. Hän on vihkinyt heidät tuhon omiksi, jättänyt heidät teurastettaviksi. Heidän surmattunsa viskataan pois, ja niiden raaroista nousee löyhkä, ja vuoret valuvat heidän vertansa. Kaikki taivaan joukot menehtyvät, taivas kääritään kokoon niin kuin kirja, ja kaikki sen joukot varisevat alas, niin kuin lehdet varisevat viinipuusta, niin kuin viikunapuusta raakaleet sillä minun miekkani taivaassa on juopunut vimmaan. Katso, se iskee alas Edomiin, tuomioksi kansalle, jonka minä olen vihkinyt tuhoon. Herran miekka on verta täynnä, rasvaa tiukkuva, karitsaa ja kauristen verta, oinasten munuaisrasvaa. Sillä Herralla on uhri posrassa, suuri teurastus Edomin maassa. Villihärkiä kaatuu yhteen joukkoon, mullikoita härkien mukana. Heidän maansa juopuu verestä ja heidän multaansa tiukkuu rasvaa. Sillä Herralla on koston päivä, maksu vuosi, Sionin asian puolesta. Edommin purat muuttuvat pieksi ja sen multa tuli kiveksi. Sen maa tulee palavaksi pieksi, ei sammussa yöllä eikä päivällä. Iäti nousee siitä savu. Se on oleva raunioina polvesta polveen. Ei kulje siellä kukaan. Ian kaikkisesta ian kaikkiseen. Sen perivät pelikaanit ja tuonen kurjet. Kissapöllöt ja kaarneet asuvat siellä. Ja hän vetää sen ylitse autiuden mitta nuoran ja tyhjyyden luoti langan. Ei ole siellä enää ylimyksiä huutamassa ketään kuninkaaksi. Kaikki sen ruhtinaat ovat poissa ja sen palatsi kasvavat orjan tappuroita, sen linnat polttiaisia ja ohrakkeita. Siitä tulee aavikko sutten asunto, kamelikurkien tyssiä. Siellä erämaan ulvojat ja ulisijat yhtyvät, metsän peikot toisiansa tapaavat. Siellä yksin öinen syö ja rauhan ja löytää lepopaikan. Siellä nuoli kärmä pesii ja laskee munansa, kuoriine ja kiertyy kerälle pimentoonsa sinne haarahaukatkin kokoontuvat yhteen. Etsikää Herran kirjasta ja lukekaa, ei yhtäkään näistä ole puuttuva, ei yksikään toistansa kaipaava. Sillä minun suuni on niin käskenyt. Hänen henkensä on ne yhteen koonnut. Hän on heittänyt arpaa niiden kesken, ja hänen kätensä on sen niille mittanuoralla jakanut. Ne perivät sen ajoiksi, asuvat siellä polvesta polveen. Kappale 35. Erämaa ja hietikko iloitsee, aromaa riemuitsee ja kukoistaa kuin lilja. Se kauniisti kukoistaa ja iloitsee ilolla ja riemulla. Sille annetaan Lipanonin kunnia, Karmeli ja Saaronin ihan uus. He saavat nähdä Herran kunnian, meidän Jumalamme ihan uuden vahvistakaa hervonneet kädet, voimistakaa horjuvat polvet, sanokaa hätääntyneille sydämille, olkaa lujat, älkää peljätkö, katso teidän Jumalanne. Kosto tulee, Jumalan rangaistus, hän tulee ja pelastaa teidät. Silloin avautuvat sokeain silmät ja kuurojen korvat aukenevat. Silloin rampa hyppii niin kuin peura ja mykän kieli riemu ratkeaa. Sillä vedet puhkeavat erämaahan ja aromaahan purot. Hehkuva hiekka tulee lammikoiksi ja kuiva maa vesi lähteiksi. Aavikko asunnossa, missä ne makasivat, kasvaa ruohoina ruoka ja kaisla. Ja siellä on oleva valtatie ja sen nimi on Pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen. Se on heitä itseänsä varten. Joka sitä tietä kulkee, ei eksy. He eivät hullutkaan. Ei ole siellä leijonaa. Ei nouse sinne raateleva peto. Ei sellaista siellä tavata. Lunastetut sitä kulkevat. Niin Herra vapahdetut palajavat ja tulevat Sionien riemuiten päänsä päällä ihan kaikkinen ilo. Riemu ja ilo saavuttavat heidät. Mutta murhe ja huokaus pakenevat. Kappale 36. Kuningas Hiskia 14. hallitusvuotena hyökkäsi Sanherib. Assurin kuningas kaikkien juura varustettujen kaupunkien kimppuun ja valloitti ne. Ja Assurin kuningas lähetti laakista Rapsaken suuren sotajoukon kanssa kuningas Hiskia vastaan Jerusalemiin ja hän pysähtyi ylälammikon vesijohdolle, joka on vannuttajakeron tien varrella. Ja Eliakim, Hilkian poika, joka oli palatsin päällikkönä, ja kirjuri Sepna ja kansleri Joa, Aasafin poika, menivät hänen luoksensa. Ja Rapsake sanoi heille, Sanokaa Hiskialle, näin, sanoo suurkuningas, Assurin kuningas, mihin tämä on tuo luottamus, mikä sinulla on, minä sanon, pelkkää huulten puhua, että on moinen neuvoja voima sodan käyntiin. Keneen sinä oikein luotat, kun kapinoit minua vastaan? Katso, sinä luotat Egyptiin, tuohon särkyneeseen ruokosauvaan, joka tunkeutuu sen käteen, joka siihen nojaa ja lävistää sen. Sellainen on Farao, Egyptin kuningas, kaikille, jotka häneen luottavat. Vai Sanotko ehkä minulle, me luotamme Herraan, meidän Jumalaamme, mutta eikö hän ole se, jonka uhri kukkulat ja alttarit hiskiä poisti, kun hän sanoi Juudalle ja Jerusalemille, tämän alttarin edessä on teidän kumartain rukoiltava. Mutta lyön nyt vetoa minun herrani, Assurin kuninkaan kanssa. Minä annan sinulle 2000 hevosta, jos sinä voit hankkia niille ratsastajat. Kuinka sinä sitten voisit torjua ainoankaan käskynhaltijan, ainoankaan minun herrani vähimmän palvelijan hyökkäyksen? Ja sinä vain luotat Egyptiin, sen vaunuihin ja ratsumiehiin. Olenko minä, siis Herran sallimatta, hyökännyt tähän maahan hävittämään sitä? Herra itse on sanonut minulle, hyökkää tähän maahan ja hävitä se niin Eliakim, Sepna ja Joa sanoivat Rapsakille, Puhu palvelijallisi aramin kielellä, sillä me ymmärrämme sitä. Älä puhu meille juuran kieltä kuule jota on muurilla. Mutta Rapsake vastasi, Onko minun herrani lähettänyt minua puhumaan näitä sanoja sinun herrallesi ja sinulle? Eikö juuri niille miehille, jotka istuvat muurilla ja joutuvat teidän kanssanne syömään omaa likaansa ja juomaan omaa vettänsä? Sitten Rapsake astui esiin. Huusi kovalla äänellä Juudan kielellä ja sanoi. Kuulkaa suurkuninkaan Assurin kuninkaan sanoja. Näin sanoo kuningas. Älkää antako hiskian pettää itseänne, sillä hän ei voi teitä pelastaa. Älköön hiskiä saako teitä luottamaan Herraan, kun hän sanoo. Herra on varmasti pelastava meidät. Ei tätä kaupunkia anneta Assurin kuninkaan käsiin. Älkää kuulko hiskiaa, sillä Assurin kuningas sanoo näin. Tehkää sovitu minun kanssani ja antautukaa minulle, niin saatte syödä kukin puustanne ja viikuna puustanne ja juoda kukin kaivostanne. Kunnes minä tulen ja vien teidät maahan, joka on teidän maanne kaltainen, vilja ja maahan, leivä ja viinitarhojen maahan. Älkö vain hiskiä saako vietellä teitä, sanoessaan, Herra pelastaa meidät. Onko muidenkaan kansojen jumalista kukaan pelastanut maatansa Assurin kuninkaan käsistä? Missä ovat Hamadi ja Arpadin jumalat? Missä on se varvaimin jumalat? Ovatko ne pelastaneet Samariaa minun käsistäni? Kuka näiden maiden kaikista jumalista on pelastanut maansa minun käsistäni? Kuinka sitten Herra pelastaisi Jerusalemin minun käsistäni? Mutta he olivat vaiti, eivätkä vastanneet hänelle mitään, sillä kuningas oli käskenyt niin ja sanonut, älkää vastatko hänelle. Sitten palatsin päällikkö Eliakim, Hilkian poika, ja kirjuri Sepna ja kansleri Joa, Aasafin poika, tulivat Hiskian luo, vaatteet reväistyne ja kertoivat hänelle, mitä Rapsake oli sanonut. Kappale 37. Kun kuningas Hiskia sen kuuli, repäisi hän vaatteensa, pukeutui säkkiä ja meni Herran temppeliin. Ja hän lähetti palatsin päällikön Eliakimin ja Kirjuri Sepnan sekä pappei vanhimmat säkkeihin puettuina, profeetta Jesajan aamoksen pojan tykö. Ja he sanoivat hänelle, näin sanoo Hiskia, hädän, kurituksen ja häväistyksen päivä on tämä päivä. Sillä lapset ovat tulleet kohdun suulle saakka, mutta ei ole voimaa synnyttää. Ehkä Herra, sinun Jumalasi, kuulee Rapsakin sanat, joilla hänen Herran saassurin kuningas on lähettänyt hänet herjaamaan elävää Jumalaa ja rankaisee häntä näistä sanoista, jotka Herra, sinun Jumalasi, on kuullut. Niin kohota nyt rukous puolesta, joka vielä on olemassa. Kun kuningas Hiskian palvelijat tulivat Jesajan tykö, sanoi Jesaja heille, Sanokaa näin herrallenne, näin sanoo herra, älä pelkää niitä sanoja, jotka olet kuullut, ja joilla Assurin kuninkaan poikasit ovat häväiset minua. Katso, minä annan häneen mennä sellaisen hengen, että hän kuultuaan sanoman palajaa omaan maahansa.'" ja minä annan hänen kaatua miekkaan omassa maassansa. Ja Rapsake kääntyi takaisin ja tapasi Assurin kuninkaan sotimassa Lipnaa vastaan. Sillä hän oli kuullut, että tämä oli lähtenyt laakista pois. Mutta kun Sanherib kuuli Tirhakasta Etiopian kuninkaassa sanottavan, hän on lähtenyt liikkeelle sotiakseen sinua vastaan niin hän sen kuultua lähetti sanansaatteet Hiskian tykö ja käski sanoa, Sanokaa näin Hiskialle, Juudan kuninkaalle, Älä anna Jumalasi, johon sinä luotat, pettää itsesi, äläkä ajattele, Jerusalem ei joudu Assurin kuninkaan käsiin. Olethan kuullut, mitä Assurin kuninkaat ovat tehneet kaikille maille, kuinka he ovat vihkineet ne tuhonomiksi, ja sinäkö pelastuisit? Ovatko kansanjumalat pelastaneet niitä, jotka minun isäni ovat tuhonneet? Koosania, Harrania, Resefiä ja Telsassarin edeniläisiä. Missä ovat Hamatin kuningas ja Arparin kuningas, Sefarvaimin kaupungin, Heenan ja Ivan kuningas? Kun Hiskia oli ottanut kirjeen sanansaattajilta ja lukenut sen, meni hän Herran temppeliin ja Hiskia levitti sen Herran eteen. Ja Hiskia rukoili Herraa ja sanoi, Herra Sebaot, isä Jumala, jonka valtaistunta kerupit kannattavat. Sinä yksin olet maan kaikkien valtakuntaan Jumala. Sinä olet tehnyt taivaan ja maan. Herra, kallista korvasi ja kuule. Herra, avaa silmäsi ja katso. Kuule kaikki Sanheripin sanat, jotka hän lähetti herjatakseen elävää Jumalaa. Se on totta herra että Assurin kuninkaat ovat hävittäneet kaikki maat ja omankin maansa ja he ovat heittäneet niiden jumala tuleen sillä ne eivät olleet jumalia vaan ihmiskätten tekoa puuta ja kiveä ja sen tähden he voivat hävittää ne mutta pelasta nyt meidät herra meidän jumalamme hänen käsistänsä että kaikki maan valtakunnat tulisivat tietämään että sinä herra olet ainoa. Niin Jesaja, aamoksen poika, lähetti Hiskialle tämän sanan. Näin sanoo Herra, Israelin Jumala, koska sinä olet rukoillut minua avuksesi Sanheripia, Assurin kuningasta vastaan, niin tämä on se sana, jonka Herra on puhunut hänestä. Neitsyt, tytär Sion, halveksi ja pilkkaa sinua, Tytäri Jerusalem nyökyttää ilkkuen päätänsä sinun jälkeesi. Ketä olet herjannut ja häväissyt, ja ketä vastaan olet korottanut äänesi? Korkealle olet kohottanut silmäsi Israelin pyhää vastaan. Palvelisi kautta sinä herjäsit Herraa ja sanoit, Monilla vaunuilla minä nousen vuorten harjalle, Libanonin ääriin saakka. Minä hakkasin maahan sen korkeat setvit, sen parhaat kypressit ja tunkeudun sen etäisimmällä harjalle, sen rehevimpään metsään. Minä kaivoin kaivoja ja join kuiviin vedet, ja jalkapohjallani minä kuivasin kaikki Egyptin virrat. Etkö ole kuullut? Kauan sitten minä olen tätä valmistanut, muinaisuudesta saakka tätä aivoitellut. Nyt minä olen sen toteuttanut, ja niin sinä sait hävittää varustetut kaupungin tautioiksi kiviroukkioiksi, ja niiden asukkaat olivat voimattomat. He kauhistuivat joutuivat häpeään. Heidän kävi niin kuin kedon ruohon ja niin kuin vihannan heinän, niin kuin katolla kasva vain kortten ja niin kuin laihon ennen oljelle tulemistaan. Istuitpa sinä, tai lähdit tai tulit, minä sen tiedän, niin kuin senkin, että sinä raivoat minua vastaan koska sinä minua vastaan raivoat ja koska sinun ylpeytesi on tullut minun korviini, niin minä panen koukkuni sinun nenäsi ja suitsee sinun suuhusi ja vien sinut takaisin samaa tietä, jota tulitkin. Ja tämä on oleva sinulle merkkinä. Tänä vuonna syödään jälkikasvua ja toisena vuonna kesanto aaluvaa, mutta kolmantena vuonna te kylväkää ja leikatkaa, istuttakaa viinitarhoja ja syökää niiden hedelmää, ja Juudan heimon pelastuneet, jotka ovat jäljelle jääneet, tekevät taas juurta alaspäin ja hedelmää ylöspäin. Sillä Jerusalemista lähtee kasvamaan jäännös, pelastunut joukko Sionin vuorelta, Herran Seepautin kiivaus on sen tekevä. Sen tähden näin sanoo Herra Assurin kuninkaasta. Hän ei tule tähän kaupunkiin, eikä siihen nuolta ammu, ei tuo sitä vastaan kilpeä eikä luo sitä vastaan vallia. Samaa tietä, jota hän tuli, hän palajaa. Ja tähän kaupunkiin hän ei tule, sanoo Herra. Sillä minä varjelen tämän kaupungin ja pelastan sen itseni tähden ja palvelijani Daavidin tähden. Niin Herran enkeli lähti ja löi Assurin leidissä 185 000 miestä. Ja kun noustiin aamulla varhain, niin katso, he olivat kaikki kuolleina ruumiina. Silloin Sanherib, Assurin kuningas, lähti liikkeelle ja meni pois. Hän palasi maahansa ja jäi Niiniveen. Mutta kun hän oli kerran rukoilemassa Jumalansa Nisrokin temppelissä, surmasivat hänen poikansa Atrammelek ja Sareser hänet miekalla. Sitten he pakenivat Araratin maahan ja hänen poikansa Easar Hadon tuli kuninkaaksi hänen sijaansa. Kappale 38. Niihin aikoihin sairastui Hiskia ja oli kuolemaisillaan. Ja profeetta Jesaja Aamoksen poika tuli hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Näin sanoo Herra, toimita talosi, sillä sinä kuolet, etkä enää parane. Niin hiski käänsi kasvonsa seinään päin ja rukoili Herraa ja sanoi, Oi Herra, muista, kuinka minä olen vaeltanut sinun edessäsi uskollisesti ja ehyellä sydämellä ja tehnyt sitä, mikä on hyvää sinun silmissäsi. Ja Hiskia itki katkerasti. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana. Mene ja sano Hiskialle, näin sanoo Herra, sinun isäsi Daavidin Jumala, minä olen kuullut sinun rukouksesi, olen nähnyt sinun kyyneleesi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Ja minä pelastan sinut ja tämän kaupungin Assurin kuninkaan käsistä ja varjelen tätä kaupunkia. Ja tämä on oleva sinulle merkkinä Herralta siitä, että Herra tekee, mitä on sanonut. Katso, minä annan aurinkokellon varjon siirtyä takaisin kymmenen astetta, jotka se oli jo auringon mukana laskeutunut aahan aurinkokellossa. Ja aurinko siirtyi aurinkokellossa takaisin kymmenen astetta, jotka se jo oli laskeutunut. Hiskian, Juudan kuninkaan kirjoittama laulu, kun hän oli ollut sairaana ja toipunut taudistansa. Minä sanoin, kesken rauhallisten päivieni minun on mentävä tuonelan porteista, Jäljellä olevat vuoteni on minulta riistetty pois. Minä sanoin: En saa minä enää nähdä Herraa Herraa elävien maassa. En enää ihmisiä katsella manalla asukasten joukossa. Minun majani puretaan ja viedään minulta pois niin kuin paimenen teltta. Olen kutonut loppuun elämäni niin kuin kankuri kankaansa. Minut leikataan irti loimen tutkaimista ennen kuin päivä yöksi muuttuu. Sinä teet minusta lopun. Minä viihdyttelin itseni aamun asti. Niin kuin leijona, hän murskaa kaikki minun luuni, ennen kuin päivä yöksi muuttuu. Sinä teet minusta lopun. Niin kuin pääskynen, niin kuin kurki, minä kuikutan. Minä kuijerran kuin kyhkynen. Hiueten katsovat minun silmäni korkeuteen. Herra, minulla on ahdistus puolusta minua. Mitä nyt? Sanonkaan. Hän lupasi minulle ja täytti myös. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet, sieluni murheen tähden. Herra, tämän kaltaiset ovat elämäksi, ja niissä on koko minun henkeni elämä. Sinä teet minut terveeksi, anna minun elää. Katso, onneksi muuttui minulle katkera murhe sinä rakasit minun sieluani, nostit sen kadotuksen kuopasta, sillä sinä heitit kaikki minun syntini selkäsi taa. Sillä ei tuonella sinua kiitä, ei kuolema sinua ylistä, eivät hauta vaipuneet, pane sinun totuutesi toivoansa. Elävät, elävät sinua kiittävät, niin kuin minä tänä päivänä. Isä ilmoittaa lapsillensa sinun totuutesi. Herra, on minun auttajani. Minun kanteleeni soittoja soittakaamme kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Ja Jesaja käski tuoda viikuna kakkua ja hautoa paisetta, että hän tuli terveeksi. Niin Hiskia sanoi, mikä on merkkinä siitä, että minä voin mennä Herran temppeliin? Kappale 39. Siihen aikaan Merodak Paladan, Paladanin poika, Paapelin kuningas, lähetti kirjeen ja lahjoja Hiskialle, kun oli kuullut hänen olleen sairaana ja parantuneen. Ja Hiskia iloitsi lähettiläistä ja näytti heille varastohuoneensa, hopean ja kullan, hajuaineet ja kalliin öljyn ja koko ase huoneensa ja kaikki, mitä hänen aarikammioissansa oli ei ollut mitään Hiskian talossa, eikä koko hänen valtakunnassaan, mitä hän ei olisi heille näyttänyt. Mutta profeetta Jesaja tuli kuningas Hiskian tykö ja sanoi hänelle, Mitä nämä miehet ovat sanoneet, ja mistä he ovat tulleet sinun tykösi? Hiskia vastasi, He ovat tulleet minun tyköni kaukaisesta maasta, paapelista. Hän sanoi, mitä he ovat nähneet sinun talossasi, Hiskia vastasi. Kaiken mitä talossani on, he ovat nähneet. Aarrekammiossani ei ole mitään, mitä en olisi heille näyttänyt. Niin Jesaja sanoi Hiskialle. Kuule Herran Sepautin sana. Katso, päivät tulevat, jolloin kaikki mitä sinun talossasi on ja mitä sinun isäsi ovat koonneet tähän päivään asti, viedään pois Paapeliin. Ei mitään jää jäljelle, sanoo Herra ja sinun omia poikiasi, jotka sinusta polveutuvat, jotka sinulle syntyvät, viedään hovi palvelijoiksi Paapelin kuninkaan palatsiin. Hiskia sanoi Jesajalle, Herran sana, jonka olet puhunut, on hyvä. Sillä hän ajatteli, onpahan rauha ja turvallisuus minun päivinäni.